Eiköhän sitä oteta yksi aatopätkäkin. Sain tuon kameran viritettyä, katsotaan nyt paljonko se tärissä. Sain tuollaisella pikkusysteemillä, laitettapas tuossa vähän tätä radiot, ettei tule tuota YouTubesta sanktiota. Turvavyötä huuttaa. Turvavyö paikallaan. Käkkäri. Sitten lähet. Katsotaan paljonko se tärissä. No ei tunnittaa ja hirveästi. Kuitenkaan täristä. Mutta vähän kahto, että miten se tuota tässä aatoympäristössä niin auton kyyvissä tuo kamera tuota käyttäytyy ja miten se tuo äänimaailma ottaa. Nyt minä olen ekaa kerran itse tuota kuulin tuon, kun käytin tuota videolle laitan tuonne niin näen, että minkälaisen äänen se tekee. Todella hyvän äänen tekee tämä Sony-kamera, että ei mitään ongelmaa. Tämä on niinku eka Volvo-video. Virallinen Volvo-video nyt, että tuota tiellä sitä vaan ruotsalaisella laatupelillä mennään. Mennä ihmiset, laatulasit päässä, nopeet, että ei voi muuta kuin tuota sanon, että voi hyvää päivää. Hyvää päivää. Ja sittenpä sitä lähdetään polokemaan. Vähän polokasta tuosta niin tuota. Ai. Äskehän ruveta päätöskirja, niin eikö sitä päätöskirja ja se päätöskirja niin ruveta semmonen päätöskirja tekemään niin pillusta. Mitähän kaikesta tehdään niitä päätöskirjoja, niin pitäisikö se minun pillusta noita päätöskirjaa tekee? Se voisi olla hyvä ae. Että mistäs kaikesta niitä on tehty, niin pitääkö se minun niin tehdä sitten. Semmosesta aiheesta, mistä on kokemusta. Ja pillustahan sitä kokemusta on tässä vuosien varrella tullut, niin erinäköisistä kokoisista ja muotoisista, niin siitähän voisi tehdä semmoisen väitöksen. Väitöksen pyöräätte tuota. Teiköhän kuvalla se tuuletin tuossa on, että minä luulen, että se saattaa ton Dolby-iän, kun ruppaa sillä ottamaan iäntä vastaan, niin saattaa tuulettimet kuulla. Eihän se mitään tota. Se minua on vähän huvittanut, kun aina kun näistä aatosta nyt on, kun aato ostaa ja olipa se nyt se aato mikä tahansa, niin ainahan sillä asiantuntijoita tuntuu riittävän, niin sitä ihmetellään niin kuin, että vanahoja aatoja, että minkä takia minä ostan vanahoja aatoja ja blää blää blää, niin faktahan on nyt se, että katsottapa me missata mihinkä päin tahantella, kun me liikuttaa minäkin. Kato vaikka tuonne, niin Suomessahan on autokanta vanaahan. Se nyt on vain puhas fakta, että en minä tiedä, kun minä ajan, niin en minä tiedä tuliteriä autoja, niin niitä tulee koko ajan vasta. Että Suomessa on helvetin vanaha autokanta. Ja millä se kauppa tehdään, niin kuin, mistä minäkin ostin tämän auton, niin itse asiassa minähän vaihoin tämän
Mersuun. Niin tuota... Niin millä ne tekee sitten tämmöset sitten niitä bisnestäni ja rahoni, se on käytetyllä autolla. Että ne sanoo sillekin liikkeessä mulle, että kun autolle lyyvään sitten korkea hinta, niin ei niitä osteta. Osteta, että tuota niin en minä nyt sitä minä en ymmärrä, että miten se teillä YouTubessa niin ihmeellinen aina ihmetyksen aihe on, että minäkin ostan käytettyjä autoja, niin tuota ei se pitäisi hirveästi ihmetyttää, kun se Suomessa se auton kanta on vanha. Suuri osa ajaa vanhalla autolla, saatana. Mikä siinä perkele ihmetyttää? Sitä minä niinku tässä miettin. Ei pitäisi niinku ihmetyttää. Ei pitäisi hirveästi kuule ihmetyttää, että saatana. Että käytetyllä autolla jo nimenomani. Sanotaan 2 ja 5 tonnin väli, niin siinä on se haarukka, missä sitä rahaa tekee nämä autokaappijat. Ei ne ole mitään 10-20 tonnin autoja, millä sitä bisnestä tehdään. Elevetti. Mutta niin, sitä tuntuu vaan YouTubesta löytymään niitä asiantuntijoita. Joka asia, että... Mutta nyt jos minä käyn läpi nämä autot, mitä mulla on ollut. Tässä nyt äkkiseltä, että mikä näistä on paras, niin asiantuntijoista huolimatta, niin tähän mennessä niin vähiten mitä minun on tarvinnut laittaa, niin on Peugeot Pösö 407, kun 406 kun se oli. Kutonen se taisi olla. Minä olen vähiten laittanut siihen Pössöön, sitä jopa vähiten. Sitten Volkswagen oli kanssa Golfi. Ne kaksi. Se Golfi on minun isällä, minähän on minun omalle isälle myynnissä, niin se on vieläkin ajussa. Ja tuota, aina on mennyt katastuksesta läpi. Ja Pösö on sitten, niin se on niinku paras ollut tähän mennessä. Opel on oma kastissa, se oli susi. Se on ainut susi, joka on ollut. Se Opeli. Mutta sitten Mersun tuossa, niin minä olen laittanut eniten, joutunut Mersua laittamaan, että minä laitan siihen. Nythän se on täysin huolettu, että minä olen laittanut siihen jarrut, pakoputke uue, jarrut on etteen taakse, palat, levyt, satulat. Kaikki, eestä ja takko, ihan kaikki kuluvat osat, kaikki vitun tuki, vitun helat ja systeemit, niin kaikki on Mersuun laittanut. Elikkä sitä minä jo voin laittamaan niin kuin eniten. Että, tuota, mutta se on minusta kanssa, siksi minä tykkään kanssa, niin haluan ostaa käytettyä, että minä tykkään vaihella. On mukava koettaa kaikkea. Nyt minä otin Volvo, minä sitä koetetaan nyt Volvokki. Ja tähän mennessä ei ole kuin positiivista sanottavaa Volvosta, että tuota, erittäin hyvä ajo. Tämä mennä sitä ajettavuosia, niin nyt kärkipiehän alkaa mennä, että yksi parhaista autosta, millä on ajanut, on tämä Volvo. Ja tuota, sitten toinen, mikä oli se 300 dieselmersu, mikä mulla oli, se oli kansa kuin juna ajo. Tämä on kansa kuin juna. No Pemareta on kansa ollut, että mitä mulla ennen YouTube-aikokin oli, niin 320 KPP-maari, niin se oli kanssa kun tuota junalla olisi ajanut. Mutta niitä on mukava sitten kato muistella ja vertata, minkälainen oli mikäkin aato ja näin poispäin. Mutta tuota, mutta sitten aina kun kommenttikenttiä lukkoo, kun aato ostat, niin ihan tulta paskoa sillä puhutta. Totta kai, jokkaista käytettyä aattoa, ei semmoista aattoa olekaan, mitä sinä et joudu huoltamaan, että joka aato saa omat vikansa, mutta semmoista se on, ja eihän se mitään, jos sinä kuluvia osia, että harvo se leviää se aato sillä, että se on ihan niin kuin mennään, Opeli nyt oli semmoinen, että siihen olisi tullut niin iso remontti, että sitä ei ollut järkeä ruveta laittamaan, mutta mihinkään muuhun ei ole tullut, että ne on selvinnyt aika pienillä rahoilla loppuun. Mutta mulle on tärkein se, että minä ajan paljon 340,000 vuodessa, niin mulle on tärkein vaan se, että se kuljettaa minut paikasta A paikkaan B.
Ja se on miellyttävä ajio. Siinä on tärkeimmät. Ja näin poispäin. Mutta semmoista autoilua. Perkelee. Nyt lopetetaan paskajiaa hommana ja minä lähden sisälle ja laitetaan videot tulille. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunne. Vielä kun näytä se pitun nappi tuli.